Nyt on jo myöhäinen ilta. Ollaan suuntaamassa Läsäkoskelle. Ja heti kun aurinko nousee, niin olisi tarkoitus Läsäkoskella taimenta kalastaa. Mennään sinne jo illalla paikan päälle, että ollaan aamulla valmiina heti kukon laulusta pelipaikoilla. Ja sen jälkeen suunnataan sitten Puulalle ja katsotaan, että minkälaista kalaa sieltä tulee. Kolme tuntia niin ollaan perillä. Täytyy sanoa, että luonto on kauneimmillaan aamun ensimmäisinä hetkinä. Särpiessäni aamupalaa katselin keittiön ikkunasta joella heräileviä lintuperheitä. Jos olivat linnut heränneet aikaisin tuona aamuna, niin oli Läsäkosken Mattikin ylhäällä varhain. Matin kaveri Jerkko oli jo joella ennen meitä. Liekö hän mennyt nukkumaan ollenkaan, vaan tarkkailut kaloja koko yön. Läsäkoski on muuten yksi Suomen arvostetuimmista perhokalastuspaikoista. Se laskee Puulaan ja se on tärkeä taimenten lisääntymispaikka. Tänne Läsälle palataan myöhemmin kokonaisessa erillisessä jaksossa. Mutta nyt helteiselle Puulalle ja jigihommiin. No me lähdettiin Tukkilahden venesatamasta. Se on näitä Kangasniemen venesatamia ja me ollaan Vuojaselällä. Ja Vuojaselällä me nyt yritetään ensimmäisenä saada näitä kaloja meidän pyytöihin ja sitten myöhemmässä vaiheessa siirrytään tonne Simpien reunalle ja ehkä käydään sitten Kankariluodoon. Joo. Huitilan Matti esitteli uuden kalastusmuodon dropshot-jigauksen, joka on kuulemma Puulalla erityisen tehokas ja paljon helpompi kalastustapa kuin tavallinen jigikalastus. Tässä näkyy tyypillinen kuhankaiku aivan pohjan tuntumassa. Se on juuri sopivalla hollilla. Sen ei tarvitse kun vähän sen taivuttaa niskaansa ja nostaa päätään ja hotkasta tuo kumi sisään. Syvässä vedessä eivät kalat olleet oikein nälkäisiä aamupäivällä, joten turvauduimme varmoista varmimpaan keinoon eli perinteiseen mökkivirvelöintiin. Käytiin ahventa ja kuhaa koittamassa, muutama ihan hyvä tärppi tuli, mutta ajateltiin, että josko nyt ennen taukoa tästä kaislikosta yhden hauen sais. Ruokahauen. Tää on kyllä lepposaa touhua. Käki kukkuu ja aurinko paistaa. Lusikat lentelee. No niin, nyt on hauki. Ja pirteä. Tuommoinen. Puulan elukka. Sinne meni. Kyllä hyvin tämmönen klassinen mökkiuisti. Helmi Räsänen tommosella ahvenkuviolla. Ihanaa. Perkaushommiksihan se meni. Kaislikkohauet tuntuivat olevan syönnillään, joten valikoimme sieltä kyytiin yhden parikiloisen ruokakalan ja suuntasimme kohti kuvan kaunista Kankariluotoa. Olin kalaporukalle luvannut kokkailla kuuluisaa nuotiokalabravuuriani, eli Peltsin ihanaa foliokalaa. Löydät muuten reseptin tämän videon lisätiedoista. Tämä on yksi retkimelojien suosikkikohde, eikä ihme. Tämähän on suomalaista järvimaisemaa kauneimmillaan. Tässä on erikoisuutena vielä näiden kahden saaren välillä oleva hiekkasärkkä, mitä voi vaikka kävellä saaresta toiseen, ja siihen on myös aika helppo rantautua vaikkapa kajakilla.
Varhaisen aamun taimenretki oli vaatinut veronsa ja Matti pisti päiväuniksi sillä aikaa, kun Jerkon kanssa laitoimme lounasvalmistelut pystyyn. Katsotaan mitä täällä mahalaukussa. Salakka. Salakka. Joo. Pieni kuoppa tohon, niin mahtuu kädet pyöriin. Nyt on hauki fileroitu ja tehdään tommosia annospaloja ja laitetaan tuohon foliolle. Sitten pippuria ja suolaa päälle. Nyt kun odotetaan, että perunat kypsyy, niin sillä aikaa käydään kurkkaamassa. Kangasniemellä on avattu uusi matkailupiste. Mitä kaikkea siellä voi tehdä? Jaha, täällä on Puulan pääkaupungin Herttualta Ritse. Kiitoksia. Kiitoksia. Tervetuloa kyläilemään. Kiitos, hieno uusi rakennus. Eikö ookin? Tämä on meidän matkailuinfopisteet. Tästä meidän matkailijat ja kyläläisetkin löytää asiaa, jos tarvii kysellä jotain. Mitä kaikkea täällä voi kesällä tehdä? No tietysti järven rannalla kun ollaan, niin vesistössähän on kaiken näköistä tekemistä. Voi kalastaa ja sitten voi meloa ja tietysti uida. Meillä on hienot uimarannat täällä niin kuin ihan kuntakeskuksessakin kanssa, että mikä ettei. Ja sitten perheiden kanssa meillä on ihan uusi frisbee-golfrata, 18 reikää. Joo. Ei huono ollenkaan, se on todella tyylikäs ja yksi mistä on tosi ylpeä frisbee-golfista, niin lähtee eteenpäin, niin meillä on Suomen kaunein golfkenttä Puula Golfi. Se sai viime vuonna tittelin. Jaa, semmonenkin titteli jaetaan. Joo, täällä on kaikki kaunista. Kyllä. Kangasniemellä. Ja sitten tietysti täällä on kulttuuria paljon. Juhani Saksan kivitaidegalleria ja Galleria Stellaa, että sillä tavalla pystyy taide- ja kulttuuripläjäyksiä itsellensä ottaa ja nautiskelee niistä. Musiikkijuhlia on isot tapahtumat, erilaisia konsertteja Rokkaamon toimesta ja kaikille kaikkea kyllä. Eli vähän niin kuin elävä paikka. No kyllä, viime vuonna oli 84 tapahtumaa kesän aikana kylätapahtumineen, että kyllä meillä... Melkein joka päivä jotain. Joo, vieraita kun tulee, niin voi valita, että mihin vie. Ja tiistaisin on kirkkovene-soutua. No sellaista on, se on tosi mielenkiintoista. Viime kesänä ensimmäisen kerran kävi itse soutamassa ja tosi hieno nautinto. Varsinkin näin tällaisilla keleillä, niin mikä ettei. Nyt lähdetään soutamaan. Lähdetään. Joo. Kirkkoveneretkellä sai mukavasti liikuntaa. Reitti kulki halki Puulan kauniiden maisemien ja osallistujat tuntuivat todella nauttivan. Matkan varrelle osui kivenveistäjä Juhani Saksan tilukset. Tiesin, että hän on paitsi tunnettu taiteilija, mutta myös luonnonystävä ja kalamies, kuten minäkin. Juhani kertoi, miten Puulan kalasto on vuosikymmenten kuluessa muuttunut. No ihan lyhyesti sanottuna ehkä suurin muutos on se, että kun aiemmin oli se pääsaalis, oli haukia ja lahnoja. Minä muistan isän kanssa kalastassa 30 vuotta sitten, niin puhuttiin, että on semmoinen kala kuin kuhaa. Mutta ei näistä monikaan pystynyt kertomaan sen tarkempaa, ellei jostain kirjasta löytynyt kuva, että minkä näköinen kala, koska ei sitä saanut koskaan tästä. On sitä kuulemma joskus ollut, mutta ei silloin saanut. Mutta nyt on tilanne se, että viimeisen 15 vuoden aikana hauet on vähentynyt osittain tämän tämmöisen, miksi tämä nyt sanotaan, nuottakalastuksen, kun on tehty tietoisesti tätä puhistusta tässä vedessä, niin kun hauelta on lähtenyt nämä pienet ravintokalat, niin ne on lähtenyt ne hauetkin hakemaan sitä ravintoa ja tilalle on tullut nyt sitten kuhaa. Ja kyllä voi sanoa, että tämä antaa ruuvedenselkä tällä hetkellä, niin tämä on kuhavesi. Juhani veisteli mielenkiintoisia kalajuttuja. Nykyään Puulasta saa kuulemma mukavasti 1,5–2 kilon kuparikylkiä eli kuhia. Sellaiset olisivat kelpo saaliita minunkin siiman päässä. Joko on perunat kypsiä? Nyt on perunat ja kala valmista, että nyt maistetaan Puulan haukea.
Ihana tommonen vahva valkosipulin kärry tuli tuolta. Tässähän sitä olisi hyvä pidellä sadetta, jos satais. Tämmönen kivi löytyi tuossa kalareissun yhteydessä. Yksi Puulan suosittuja nähtävyyksiä, alttarikivi. Iltapäivällä kalojen syöntihalukkuus oli jikipaikoilla muuttunut parempaan suuntaan. Ahvenet, kuhat ja hauet kävivät tuosta ravistelemassa kumimatojamme. Dropshot jigikalastus on muuten siitä helppo kalastustapa, että siinä ei tarvitse heittää ollenkaan. Siksi se sopii lapsillekin hyvin. Dropshot jigauksessa voidaan antaa tuulen kuljettaa venettä tai sitten kulkea keulamoottorilla. Pääsee, että vauhti on hidas. Ja pyytö pudotetaan tuonne pohjaan. Perimmäisenä on paino ja siitä noin 20 sentin päässä on se varsinainen jigi. Ja sitten sitä hyvin rauhallisella liikkeellä pompotetaan sitä painoa tuolla pohjassa, jolloin se jigi siinä pohjan yläpuolella 20 sentin päässä tekee semmoista sopivaa pientä aaltoliikettä. Ja siihen se kuha iskee raivokkaasti. Tai hauki, tai ahven. Hyvin leppoisa kalastusmuoto. Tässä vaan istuskellaan ja nautitaan auringosta ja kauniista järvimaisemasta ja muistetaan kädellä tehdä semmoista pientä hellää liikettä aina silloin tällä. Vähän niin kuin silittäisi koiran pentua. Tuli varsinainen syöntipyrske. Ahventa ja haukea. Saman minuutin sisään. Kohta iskee kuva. Nyt tuli kuhapaikalta hauki niin kuin oli puhetta. Hauki. Hauki ei kuha. Nyt on haukea syöty, niin päästetään tämä takaisin. Noin, kyllä se ahvenkin tykkää hellästä silittelystä. Nyt riitti kuhanpyynti. Pitää lähteä syömään välillä ja lämmittämään saunaa. Ja saunan jälkeen tietysti jos ja kun virtaa riittää, niin pitää käydä vielä koittamassa koskella, josko taimen olisi syönnillä. Kurahousut jalkaan vielä kerran.